CompactFitin Jukka, morjesta. Tällä videolla me opetaan loistavan semmoisen välivaihtoehdon sinne rengassoutujen ja leuanvetojen väliin. Eli jos oot sillä tasolla, ettei ihan vielä leuanvedot mene, mutta perinteiset tai perusrengassoudut alkaa olla ja vähän liiankin peruskauraa, niin kokeilepa tätä harjoitetta, joka todennäköisesti se vie sut sinne seuraavalle tasolle kohti sitä puhdasta leuanvetoa. Ne jalat voi olla nyt koukussa ja pyritään pitämään ne suhteellisen lähellä tai semmoisessa tiiviissä asennossa, niin silloin tässä on helpompi liikkua. Ensimmäinen vaihe on nostaa lantio ylös ja ikään kuin painaa vähän niin kuin renkaita tuonne kohti lantiota. Selkälihakset jännittyy ja samalla mä vähän nipistän lapoja kiinni. Nyt täältä lähtee soutu. Ja tässä mä teen tämän ulkokierron, mikä tuun tähän supinaatioasentoon. Lantio ylös, painetaan renkaita kohti lantiota, lapoja kiinni ja soutu. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa on äärimmäisen tärkeää, että me saadaan vedettyä renkaat ihan kiinni tuonne rintakehään saakka. Eli jos renkaat jää kovin kauaksi rintakehästä, niin pyri helpottamaan sitä asentoa, jotta se täysi liikerata tulisi. Hartiat ikään kuin liikkuu taaksepäin, lavat nipistyy kiinni, saadaan se hyvä lavanhallinta sen mukaan. Toinen vaihe. Nyt me lähdetään tästä tuossa äskeisestä yläasennosta, eli tulee soutu ja kääntö. Kääntö takaisin ja alas. Otetaan uudestaan. Harjoitteessa on hyvin tärkeää, että me tehdään se nyt kontrolloidusti. Eli se ensimmäinen vaihe sisältää sen soutuliikkeen, renkaat ihan rintakehään kiinni. Ja me pyritään pitämään ne renkaat siellä rintakehässä kiinni ja sitten me lähdetään tuomaan sitä lantiota sinne renkaiden alle. Eli lantio tulee toisin sanoen sinne hartioiden alle, jolloin tämä yläasento on hyvin identtinen leuanvedon yläasento. Loistava harjoite, ihan varmasti auttaa suokin sinne kohti sitä vapaata leuanvetoa.